Oikein mahtavaa päivää, aamua, iltaa, mitä ikinä elättekään. Tervetuloa, te olette nyt toivonut tätä niin kauan kuin mä muistan, ja mä ymmärrän kyllä, että teitä kauheasti kiinnostaa tietää, miten pelivideoni syntyvät, joten tuon teidät nyt tähän pyhään paikkaan. Eli tässä kaikki taika tapahtuu. Mulla on 2 näyttöä. Toinen näyttö on Asuksen 23-tuumainen näyttö. Sitten on nuo Logitechin ihan peruskajarit. Mä en oikeesti, ne on vuosia vanhat. Niitä on 2 sijoitettuna tuonne. Mut niihin kuuluu myöskin tommonen subbari, jonka päällä on näköjään vähän pölyä ja näyttösuojia. Sitten mulla on täällä tämmönen mahtava juoma, tämmönen alunen, jonka sain fanipostissa Logi-kanavan puolella siitä video. Saaralle suuret kiitokset siitä. Sitten on Logitechin K200-näppis, joka tuntuu olevan aika monella. Se on ihan perusnäppis. Mä itse asiassa oksensin eräisen baari-illan jälkeen mun vanhan näppiksen päälle joskus vuosi sitten. Sitten kävin hakemassa hätävarana uuden näppiksen ja tää on toiminut siitä asti. Ja se on ihan hyvä, koska siellä on noin kaikki tarvittavat. Siellä on play, pause, mute, YMS, napit tossa noin harmaat. Siellä on mun lompakko. Toinen näyttöni on Ben mallia T2200 HD. Ja se on itse asiassa aika vanha, mä sain sen 3-4 vuotta sitten. Ja se oli tosi pitkään mun ykkösnäyttönä, mutta mä vaihoin, ostin tämän tähän kakkosnäytöksi. Tai siirsin sen kakkosnäytöksi, ostin tän päänäytöksi tossa ehkä sanotaan, että 4 kuukautta sitten. Eli toi on aika uusi. Mä oon siis aina mennyt yhdellä näytöllä, mutta sitten mun kämppikseni lainas mulle sen vanhaa pikkunäyttöä niin kuin kakkosnäytöksi, että mä saan striimailtua, ja sit sen jälkeen mä oon todennut, että mä todellakin tarviin 2 näyttöä tähän hommaan, kun mä striimaan ja editoin. Sitten on Logitechin webkamera-mallia C525, jos en ihan väärässä ole. Se on HD 720p. Se on ihan hyvä kamera, mutta se ohjelmisto, mitä mä käytän siihen, eli Logitechin oma kuvausohjelmisto, niin on tosi huono. Se pätkii ja lagaa tosi paljon ja se jotenkin tykkää mun tietokoneesta, jonka takia tulee tosi paljon ongelmia aina välillä. Mikrofonina olen itse asiassa unboxannut sen tällä kanavalla, niin Blue Snowball sai sen alennettuun hintaan, koska se oli viimeinen kappale Thomann.de-osoitteessa. Sieltä voitte jokainen käydä tilaamassa. Se on ihan loistava pöytämikki, se on USB-mikki. SteelSeriesin matto, joka on tosi klähmäinen, tiedättekö, kun tuohon kerääntyy paskaa ja sitten rapsutatte sitä, sit tulee ton näköinen. Se maksoi joskus jonkun 10 jossain. Sitten Logitechin, onko tämä nyt G400? Mä en ole ihan varma. Mä todennäköisesti editoidessa korjaan tähän, jos on jotain muuta. Mä en muista. Mutta mulla oli G-Femma, mihin sain ne painot aikoinaan. Sitten se rulla meni niin huonoksi, että mulla oli pakko päivittää uuteen hiireen. Sitten Razerin Electrat kuulokkeet, aivan loistavat. Ostin verkkokaupan poistohyllyiltä. Maksoin 30 näistä. Ja tosiaan tämä ei ole headset. Vaikka tossa on toi pikku näppylänippula, niin se on vaan puhelimessa käytettävä mikrofoni, eli sitä ei pysty käyttämään headsettinä koneella, sä joudut hankkimaan erillisen mikin. Sitten mulla on tuolla tommonen Seagatein teränen ja sitten lasien teränen ulkoinen kovo. Ihan hyviä, tuo toinen toimii itse asiassa USB 3, joten se on aika nopeata siirrellä dataa. Ja sitten se pääjuttu, mitä te kaikki olette odottaneet. Pakettikone, jonka olen ostanut. Uskokaa täällä, se on pakettikone, mutta olen siihen varsin tyytyväinen. Pääkovalevy siinä sisällä on itse asiassa hyvin paska. Sain sen todettua silloin, kun mulla ei toiminut nämä jutut. Mulla on pakko vaihtaa se kovo jossain vaiheessa, koska se toimii tosi huonosti. Just käy niin, että mä joudun asentamaan Windowsin uudestaan YMS. Mä laitan siitä tekniset speksit tähän näytölle, voitte lukea siitä, koska mä en niitä kuollaksenikaan muista ulkoa. Koska mua ei oikeasti kiinnosta. Mä ostin sen, koska se oli 700 €, itse asiassa 699 € verkkokaupasta ja olen ollut erittäin tyytyväinen. Esimerkiksi BF3 pyörii ultra-asetuksilla siinä. Se riittää mulle. Mutta se siitä sitten. Tässä minun työasemani. Toivottavasti piditte tästä videosta. Toivottavasti teidän työasema-videohimot on nytten tyydytetty. Ja kiitos, että katsotte kaikki mun videoita. Ja tosiaan niitä ehdotuksia saa antaa, mutta mä oon nyt niin koukussa tohon Alan Wakeen, että mä tuun hakkaamaan sitä nyt jonkun aikaa. Mut jossain vaiheessa ruvetaan laajentamaan. Ja mä olen jo asentanut tänne mun Pleikkari 2, joka tarkoittaa sitä, että jossain vaiheessa tulee niitä Pleikkari 2 pelivideoita. Mutta kiitos, että katsoit. Se on ensi kertaan. Moi!